Oikein paljon tervetuloa seuraamaan meidän päiväreissua Ruukin kelkkariehaan, jossa päästiin testailemaan noita uudempia kelkkoja, mikä olikin mielenkiintoista, koska aikaisemmin ei oltu testattu. Tosiaan aluksi otettiin tuosta makkarat naamaan ja ajetta, kun oli hyvää, ja sitten päästiinkin ihan tosi toimiin. Elikkä otettiin tommonen 6-puolikas SKS tosta heti testi ja sitten tommonen 9R Polaris 850. Tosiaan niin kuin saattaa ehkä huomata, niin tuo mun ajaminen on vähän tuommoista takkusta näin aluksi. Ja ajotuntuma on kieltämättä todella erilainen kuin noissa vanhemmissa 90-luvun, 80-luvun kelkoissa. Ja tosiaan kun ensimmäistä kertaa päästiin testaamaan, niin kyllä tää oli vähän semmonen ahaa-elämys. Joo, näitten ensimmäisten kiihyttelyjen ja ajojen jälkeen mä olin vähän suoraan sanottuna hämmentynyt. Mä en ollut olettanut mitään tällaista, eli kyllähän sieltä tenkua löytyy ihan niinku todella paljon ja keula nykii pystyy niinku jokaisella kerralla, kun pistää sitä runtua sinne. Että todella positiivinen yllätys, että tää olikin paljon kevyempi ajaa, mitä oli kuvitellut. Että ajattelin jotenkin, että ne olisi paljon etupainoisempia ja raskaampia ajaa, mutta tuntui jotenkin heti kevyeltä ja mitä enemmän sitä kaasua sinne pisti, niin sitä enemmän se siitä keveni. Kyllä kuulostaa. Eikä hurria vähän. Joo, vähennä. Joo. Nyt vettoipa helposti keulan pystyyn. Joo, sitten otettiinkin testiin tuommoinen 9R, ja tää olikin vähän räyheempi ja pitkätelaisempi peli, ja todella karkea lappunen, että kyllä tämmönen on melko makia tommosessa umpisessa, mutta en sitten tiedä niinkään reitillä, että saattaa olla vähän jyrmy ajettava tuolla reitillä ja kovalla alustalla, mutta umpisessa menee todella hienosti ja todella mukava ajettava. Joo, sitten lähdettiinkin kaverin kanssa kahdestaan ajelemaan ja joo, kävi pikku kämmi tuossa. Ei siitä se enempää. Mitä vittua? Se on aika alhaalla tuolla. Vittu 2 päällä.
Joo, sitten otettiinkin tuommoinen lyhyempi Indimallin 650 Polaris testiin ja tää oli kyllä todella positiivinen yllätys, että vaikka toi tela oli vähän lyhyempi kuin muissa, niin ajettavuus oli jotenkin paljon paremman tuntunut, että vaikka se niinku ei pääse niin hyvin ja vähän on vähemmän tenkua, niin kyllä se ajettavuudelta on todella mukava ja kyllähän tuoltakin tuota tenkua tuntui löytyvän. Kuin raskas. Ei tämä on niin raskas ole kuin minä ajattelin. Joo. Haluatko mä kokeilla? Joo. Tämä tuntuu kyllä pirun mukavalta. Varmaan mukavin näissä tähän mennessä. Ja sitten otettiin testiin tuommoinen nelarikelkka. Ja tää kyllä yllätti kans, että kuinka kevyt toi oli ajettava, koska itse ajattelin jotenkin, että nelitahtimoottori kun se painaa niin paljon, että se tekisi tosta hirveän raskaa ajettava, mutta positiivinen kokemus. Tehossa ei toki pärjää yhtä hyvin noille 200 €. Tämä video alkaisi olla taputeltu. Kiitoksia kun olitte matkassa ja oikein mahtavaa päivän jatkoa. Mukava.